Saksalaisyritykset työllistävät Suomessa liki 20 000 suomalaista. Saksa onkin yksi merkittävimmistä ulkomaisista työllistäjistä heti Ruotsin, Yhdysvaltain ja Britannian jälkeen. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa saksalais-suomalaisen kauppakamarin varatoimitusjohtaja Jan Feller. Hyvää huomenta. Huomenta. Suomessa on paljon verrattu ja puhuttu siitä, että miten meidän kilpailukyky verrattuna Saksaan on ihan luokattoman huono, mutta siitä huolimatta niin saksalaisyrityksiä on löytänyt tiensä Suomeen, niin miksi ne on tänne tulleet? No, nämä yritykset tässä, joista kyseltiin heidän näkymiä, niin eniten he tykkäsivät Suomen koulutustasosta, akateemisesta ja ammatillisesta ja infrastruktuurista. Tänne tullaan, täällä on isoja saksalaisia yrityksiä, jotka harjoittavat tuotekehitystä Suomessa. Toisaalta tullaan perustamaan datakeskuksia. Meillä on hyvät tietoliikenneyhteydet Keski-Eurooppaan. Ja sitten on tietysti yrityksiä, joita kiinnostaa ihan Suomi markkinana, jos esimerkiksi kokee, että heidän alalla kilpailu on täällä vähempi kuin muissa maissa. Ja kaiken kaikkiaan tässä, kun selvititte sitä, että mihin ollaan tyytyväisiä, mihin tyytymättömiä, niin yleiskuva oli verrattain positiivinen. Kyllä, hyvin tyytyväisiä ovat. Et siinä on muutama kehityskohta on olemassa, mutta tämä koulutus esimerkiksi oli semmoinen, jossa yli 70% oli erittäin tyytyväisiä. Tyytymättömyydestä taas, minkä nostaisit keskeisimmäksi tekijäksi? No niitä oli 3. Suurin, joka myös verrattuna viime vuoteen pomppasi aika paljon ylöspäin, oli talouspolitiikan ennustamattomuus. Eli ei välttämättä sisältöä, mutta ihan vaan se, että ei pystytty sanomaan, että mihin talouspolitiikka menee. Toinen oli työkustannukset ja 3. oli sitten työmarkkinoiden tai työlainsäädännön joustamattomuus verrattuna Saksaan. Tuo työvoiman kustannukset, niin se on tietenkin sellainen, mistä Suomessa on paljon puhuttu, ja tämä tuore kilpailukykysopimus, joka nyt saatiin yli vuoden sorvaamisen jälkeen aikaan, niin senhän yksi ajatus on vähän leikata työn hintaa. Niin uskotko, että se vahvistaa ehkä saksalaisten investointihalukkuutta Suomeen, tai voiko se näkyä tällaisessa? Joo, siis sopimuksella on tietysti monta ulottuvuutta, ja tämä Saksan kauppa ja saksalaisten yritysten olot täällä on vain yksi niistä, mutta jos katsoo just näitä asioita, joihin he sanoivat, että Suomessa olisi petrattavaa, niin kyllä tämä suunta on ainakin oikein. Meillä esimerkiksi on paljon yrityksiä, joita me tuodaan Saksasta Suomen markkinoille, joille tulee yllätyksenä, että paikallisesti voidaan sopia suhteellisen vähän. Toivottavasti se menee sitten siihenkin suuntaan. Niin tuosta paikallisesta sopimisesta, mistä on väännetty Suomessa valtavasti kättä, niin kerro konkreettinen esimerkki, miten se toimii Saksassa? Miten siellä sitten sovitaan paikallisesti ja minkälaista mallia he kaipaisivat tänne Suomeen? No, meillä on, Saksassa itse on pelastettu monta pientä yritystä sillä, että kun taloudellisesti menee huonosti, niin sitten ihan paikan päällä työnantaja ja työntekijät sopivat keskenään vaikka vuodeksi, että nyt tehdään näin, ja sitten kun menee paremmin, niin muutetaan taas olosuhteet. Vaatii tietenkin sitä, että on luottamusta työnantajien ja työntekijän välillä, että aletaan vaikka vuoden ajan tehdään joko ylitöitä tai tehdään halvemmalla töitä ja sitten odotetaan, että siitä tilanne sitten monin tavoin parantuu. Mutta mennään tähän kielikysymykseen, mikä on yksi tämän meidän keskustelun teemoista. Kun kyselitte saksalaisyrityksiltä, jotka Suomessa toimii, että missä olisi petrattavaa, niin suomalaisten kielitaidosta löytyy heikko kohta. Niin, no siis erityisesti saksan kielen taidossa tässä kontekstissa, eli meillä tässä kyselyssä about puolet yritykset vastasi, että he tarvitsevat saksaa puhuvia työntekijöitä, ja vain 7% ilmoitti, että he löytää näitä työntekijöitä ilman ongelmia. Tässä tietysti siis kielitaito on yksi asia, että se pitää sitten yleensä liittyä johonkin ammatilliseen osaamiseen myös, että myynti, markkinointi tai insinööritiede, mutta tämä kielitaito on tärkeä, ja Saksa on nyt toista vuotta peräkkäin Suomen tärkein kauppakumppani. Niin kyllä sinne Saksaan, jos halutaan vaikka myydä, niin se saksan kielitaito on kyllä tärkeä. Niin Suomessa aika usein painotetaan tai ehkä ajatellaan niin, että englannin kieli on sellainen globaali kieli, jolla yksinomaan pärjää, mutta näetkö toisin, että myös esimerkiksi Saksa olisi sellainen, johon kannattaisi panostaa? Ilman muuta. Siis meillähän esimerkiksi kauppakamarissa on 25 täyspäiväistä kaksikielistä työntekijää nimenomaan sen takia, että voidaan sitten suomalaisille yrityksille löytää Saksasta sopiva kumppani. Täytyy muistaa, että Saksassa yli 90% yrityksistä kuuluu niin sanottuun Mittelstandiin, eli PK-yrityksiin. He ovat usein perheomistuksessa ja sijoittuu kaupunkien ulkopuolellekin, usein keskelle ei mitään. Niin siellä
kyllä saksa on sekä sisäinen kieli, että sitten jos oikeasti halutaan myydä, niin kyllä se saksa on tärkeä. Suomalainen tietenkin haluaisi heittää palloa sinne Saksan päätyyn, että eikö heidän pitäisi petrata sitten englannin kielen taitoa ja sen pitäisi olla sen kansainvälinen ehkä kaupankäyntikieli tai muu. Mutta... No on semmoinen vanha sanonta, että Saksasta voi aina ostaa englanniksi, mutta sinne myydään saksaksi, niin se kyllä pitää aika usein paikka. Tietysti on toimialaeroja ja ehkä jos menee Berliinin keskustaan startupin kanssa keskustelemaan, niin totta kai englantikin toimii. Vielä jos puhutaan Suomen työmarkkinoista niin, tai työllistymisestä, meillä on työttömyys on yksi iso ongelma, niin tällaiset ihan konkreettiset kielikysymykset, voiko ne olla jonkinlainen kimmoke siihen, että esimerkiksi itse työllistyisi paremmin? Miten näet? Ehdottomasti. Tässä, jos katsoo kahta eri ryhmää, nämä Suomessa toimivat saksalaiset yritykset, niin jos ei ole kyse isosta kansainvälisestä yrityksestä, niin kyllä heillä sit työkieli on usein saksaa, etenkin jos halutaan sitten edetä vaikka saksankin puolelle. Sitten toinen puoli on nämä Suomessa toimivat yritykset, joilla on Saksan kauppaa. Et meillä on noin 400 Suomessa jäsenyritystä, suurin osa on pk-yrityksiä, ja meille tulee tämmöisiäkin tarinoita, että on omistaja, hoitaa Saksan bisneksen, hän puhuu saksaa, mutta hän ei tiedä, kenelle hän siirtäisi sen sitten, kun hän jää eläkkeelle, koska eihän nuoret enää puhu saksaa. Aivan. Nimenomaan Suomessa aika harva puhuu, että jos katsoo tuoreita tilastoja siitä, että kuinka moni esimerkiksi kirjoittaa saksan, niin sehän on koko ajan jopa laskeva trendi. On kyllä, että ne on yli puolittunutkin tässä 10 vuoden sisällä. Tietysti taas ylioppilaskirjoitukset on yksi asia, mutta sitten taas se ammatillinen puoli pitää myös olla kunnossa kyllä. Mutta esimerkiksi pitkän saksan kirjoittajien määrä on romahtanut alle puoleen tässä 9 vuodessa. Se on kyllä häviävän pieni prosentti. Tuossa vielä kun selvititte tässä tuoreessa kyselyssä niin sitä, että minkälainen on Suomessa toimivien saksalaisyritysten rekrytointihalukkuus, niin jos sellainen valttikortti taskusta löytyy kuin saksan kieli, niin löytyykö yrityksistä halua rekrytoida? Näiden tulosten mukaan kyllä. Se on tietenkin aina hyvä uutinen. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Me jatketaan